Tervetuloa vilkaisemaan, minkälainen prosessi on lähteä kehittämään seuraa yksi vaihtoehto. Minun nimeni on Keskitalon Marko ja olen Suomen ampumaurheiluliiton seurakehittäjä. Ja tosiaan näitä tapoja on monia. Yksi parhaista ja mitä eniten suosittelen on tähtiseuraprosessi. Mutta koska se on aika laaja ja alkujaan voi tuntua hiukan raskaalta ja isolta, niin ollaan kehitetty tämmöinen vähän kevyempi startti siihen, että millä lähdetään seuraa kehittämään. Vilkaistaan nyt, että miltä se näyttää. Tässä on tosiaan tavoitteena seuran kanssa keskustella hiukan, että missä ollaan tällä hetkellä, saada se nykytilanne selville ja semmoisia suuntaviivoja, mihin kohti lähdetään menemään. Ja mitenkä mennään. Eli kartoitetaan vähän, että ollaanko tehty jotain seurakyselyitä tai ylipäätänsä sitten, niin miten on mietitty, että missä ollaan tällä hetkellä ja minkälainen se seura on, vahvuudet ja heikkoudet vähän niin mietitään siinä, että missä mennään. Sitten lähdetään vähän arvoja käymään läpi, voidaan tehdä tämmöisellä puhelinsovelluksella menti.comin kautta nimettömänä pääsee, tai voidaan keskustella ihan paikan päällä riippuen tilanteesta. Tämä soveltuu sekä etänä että sitten paikan päällä tehtäviin tämmöisiin kehitysstartteihin, kick-offeihin niin sanotusti. Sitten kun ollaan saatu vähän niitä arvoja selville siitä seurasta, mitä on seuraa ihmiset itse kertoneet, niin sitten mietitään yhdessä, että no mikäs näistä voisi olla niitä kaikista tärkeimpiä. Ja tämäkin on erittäin hedelmällistä ja mukavaa keskustelua, että harvoimmin tämmöisistä aiheista niin kuin siellä seuran arjessa ja treenien lomassa kauheana puhutaan, mutta tässä päästään niin kuin syvälle siihen seuran ytimeen, että minkälainen se on ja miksi ihmiset siinä on mukana. No, nyt kun ollaan selvitetty sitten, että minkälainen se seura on, niin mietitään, että no, onko siinä ristiriitaa niissä arvoissa ja nykytilanteessa, minkälainen seura halutaan olevan ja miten halutaan, että seurasta puhutaan. Sitten päästään siihen konkretiaan, että mitä se vaatii, miten sinne päästään siihen tilanteeseen. Ja yksi hyvä tapa on laatia tämmöinen SMART-tavoite. Tämä antaa paljon paremman suunnan sille tekemiselle, entä pelkästään se, että jutustellaan mukavia, koska tässä määritellään selkeästi se tavoite. Se on mitattavissa, pystytään oikeasti katsomaan, että ollaanko me päästy sinne päin, ollaanko me päästy siihen tavoitteeseen. Se on aikaan sidottu ja se on realistinen. Ei liian korkea eikä liian helppokaan kannata olla, vaan ihan tavoittelemisen arvona. Ja silloin kun urheilussa panostaa sydämellään ja antaumuksella siihen juttuun, niin yleensä se antaa paljon enemmän takaisin, entä semmoinen puolivillainen tekeminen. Myös seuratoiminnassa pätee tämä sama asia. No nyt kun ollaan saatu vähän selville niitä askelmerkkejä, niin mietitään vielä vähän, että no, 1-2 teemaa voisi olla siinä vuodessa tai semmoista juttua, mitä tehdään. Ja mitä se vaatii, että se toteutuu, mistä rahaa ja niin edelleen. Ja loppuun vielä puhutaan, että no mitä me ollaan nyt tässä meidän palaverissa sovittu, milloin tavataan uudestaan ja mistä seuraavista teemoista voitaisiin vaikka tulevaisuudessa jatkaa. Tämä on pääpiirteissään se paketti, johon noin tunti pari menee, riippuen vähän, että kuinka paljon porukkaa on mukana ja mitenkä on järjestetty tämä keskustelu, mutta tämmöisestä startista on todella paljon hyötyä seuralle. Ja näitä voi ottaa meidän kautta käyttöön, ottaa itse käyttöön. Se on teistä kiinni. Minä olen mielelläni apuna. Oikein hyvää päivänjatkoa teille.